Kaikki luulee, että tänne on vaikea tulla. No ei oo. Tässä on 3 tapaa, valitse sulle helpoin. Eläintarhan nesteeltä pääset näin. Lähdetään triplaa kohti ja siellähän se näkyy jo. Mennään tien yli tiilirakennusta kohti. Ja siellä määränpää näkyykin jo. Jatketaan suoraan vielä ja sitten käännytään oikealle. Nyt ollaan veturinkääntöpaikalla ja ollaan jo tosi lähellä. Sitten käännytään oikealle ja nyt ollaan perillä. Jos tulet triplalta, käytä tätä reittiä. Sitten kun ollaan täällä, missä on Clas Ohlson, mennään ulko-ovista ulos. Nyt kun ollaan päästy ulos, lähdetään oikealle. Sitten kun ollaan päästy tänne liikenneympyrään, mennään tien yli. Ja sitten vielä kerran tien yli. Sitten mennään tämmöiseen hienoon tunneliin. Sitten mennään vasemmalle tien yli. Nyt ollaan tässä veturitalleilla ja jatketaan suoraan, niin päästään ravintolaan. Jos taas tuut Aleksis Kivenkadun suunnasta, tää on helpoin tapa. Mennään tänne alikulkuun ja alikulun jälkeen jatketaan vielä suoraan. Sitten käännytään tästä oikealle. Ja nyt mennään pääraiteitten alta. Sitten tämmöisestä kolosta oikealle ja sitten oikealle tämmöiseen pikkukujaan ja vasemmalle niin alkaa näyttää tutulta. Ja nyt ollaankin jo perillä. Pöytävarauksen tänne voi tehdä helposti Table Onlinein kautta. Tällainen tää video, että löydät tänne kun tuut käymään. Eli ihan sama missä suunnasta tuut, tänne on paljon helpompi tulla, mitä moni ajattelee.